Tervepä terve, eli minä olen koodersin Miikka, ja tänään me mietitään, että mitä vattua se tarkoittaa, se tuotteistaminen. Eli kaikessa lyhykäisyydessään tuotteistamisen tarkoitus on tehdä asioista helpompia ostaa ja helpompia myydä. Sen perusajatus on jonkun tuotteen tai palvelun markkinoille tuominen tai uudelleen markkinoille tuominen. Tuotekehitysprosessissa ajatuksena on kerätä mahdollisimman tarkkaan tietoa loppuasiakkaasta, jotta kyseinen tuote palvelee tämän loppuasiakkaan tarpeita. Eli kun tällaista tuotetta lähdetään rakentamaan, kun jotain lähdetään tuotteistamaan, pitää ottaa nämä asiat huomioon. Mitä enemmän näistä kärpäsistä saadaan liiskattua, sitä varmemmin segmentointi, eli kohdentaminen tälle tuotteelle on oikein. Tuotteistamisella pyritään määrittämään, että mitä jokin palvelu kattaa. Eli edut, kenelle, koska, miksi. Yksi tuotteistamisen tärkeistä asioista on myös jonkun palvelun tai juurikin tuotteen vakioittaminen. Tällä tavalla aina tiedetään, että kun otetaan joku tietty palvelu, oletettavasti se sisältää aina ne tietyt asiat. Ja tuotteistamisen tärkein elementti on juurikin asiakkaalle helpottaa ostamista. Tämän paketoinnin avulla asiakas saa selkeän kuvan ostamansa palvelun tai tuotteen hinta-laatusuhteesta. Hyvänä esimerkkinä tuotteistamisesta toimii Coca-Cola. Sloganiksikin heitetty Enjoy pätee aivan kaikissa näissä tuotteissa, vaikka tuotteita on hyvin monia erilaisia. Näin nopeasti jo listasta katsottuna löytyy jo Cherry Coke, Coca-Cola Vanilla, Coca-Cola Citra, Coca-Cola Life, Coca-Cola Zero, Coca-Cola Light, jne. Kaikkina on periaatteessa sama tuote, mutta ne markkinoidaan tietyille ryhmille, niille ryhmille, joille se tietty versio on tuotteistettu. Toivottavasti tästä tuli vähän kuvaa. Tässä on podcasti. Me juteltiin aiheesta sitten vähän pidemminkin. Meillä oli mukana Lumo Kakkosen väkeä. Riikka ja Tero kertoivat asiantuntijoina tästä vielä pidemmän kaavan mukaan. Heiltä myös varastin tämän esimerkin. Kannattaa tarkistaa. Ja hei, pysykää digitaalisina.